Noel Axelsson. Sanooko nimi mitään? En ole koskaan kuullutkaan. Poliisille ei kannata valehdella. Asun nykyisin hotellissa ainakin toistaiseksi. Haluaisitte seuraa nauttimaan tästä sun luksuksesta? Enkä minä voi loppuelämäni lojua sängyssä. Joskus ne huonot ideat on kaikkein parhaita. Mä rakastan Kalle. En mä vaan voi... Anteeksi, että puhun nyt suoraan, mutta toi sun rakkaus on harvinaisen itsekästä. Jos sä oot ikinä oikeasti rakastanut Kalle, niin päästä irti.